Nyt on lannoitteen kaukosäädössä semmoinen asetus, että kun säädämme nappia painamalla kerran, niin perussäätöön lisätään joko 10% tai vähennetään 10%. Nyt katsotaan, kuinka me voidaan tuota prosenttilukua käydä muuttamassa. Menemme jälleen sivulle 4, eli oikeaa nappia pidetään pitkään pohjassa. Olemme sivulla 2, sivulla 3 ja sivulla 4. Ja täällä on käyttäjäasetukset. Ja siellä toinen rivi, kustomointi, niin täällä näkyy nyt tuo 10%. Se on helppo muuttaa. OK-napilla mennään, laitetaan ensimmäinen luku aktiiviseksi ja vaihdetaan se vaikka 20% ja kuitataan OK-napilla. Ja näin ollen meillä on nyt yhden napin säädöllä 20% lisäys tai vähennys, mikä voidaan käydä vielä täältä ykkössivulta katsomassa, että kuinka se toimii. Eli nyt perustasoa 350 kiloa yhdellä napin painalluksella suurennetaan 20%. Tai vastaavasti voidaan pienentää 20%. Tai voidaan mennä vaikka nollille, eli jos on lohkolla semmoinen kohta, mihin ei haluta lannotetta levittää, niin me saadaan lannoitemäärä myös nollaksi. Eli hyvin kätevä käyttää.